No joo, taas retkellä. Huomenna on helatorstai. Tää on tää Hiidenpirtti. Sitten kun vähän liikkuu sivusuunnassa, niin näkee ton tekstin Hiidenpirtti. Siellä jo siivotaan kovasti, avaamme 1.6. Nyt on nää koronarajoitukset on kohta vähän hellittämässä. Pysähdyttiin tähän vaan katsomaan maisemia tuossa järven rannalla. Mennään Kirsi tonne järven rannalle. Mennään käymään tuolla laiturilla. Kyllä mä luulen, että otetaan sitten talteen, jos koirat tekee jätöksiä, niin otetaan sitten roskikseen. Mutta ei ne uskalla kyllä mennä tonne laiturille. Tää on Hiiden vesi tää järvi. Tää on vähän niinku Julia sanoi, että huvipuisto. Tässä meinaa koko ajan vähän niinku horjahtaa. Tuolla on niinku kaukana toi Vihdin suunta. Ja sitten jos käännetään tästä, niin tuossa on toi Turuntien silta ja siellä on sitten Lohja. Vähän tämmösiä kuuropilviä täällä. Se oli toi Hiidenpirtin yksityislaituri. Mennään jatkaa matkaa. Narut on solmussa. Nyt löydettiin täältä yhdeltä hiekkakuopalta paikka. Tää on niinku lähellä toi Hiidenvesijärven pohjoispuolella. Mennään huomenna katsomaan yhtä asuntoa. Se on semmoinen paikkakunta kuin Tausta. Taustan tie lähtee tosta kohta. Mä käyn laittaa oven lukkoon. Tämähän on jännä paikka. Tämä kun on niin lähellä tässä tietä, niin vähän jännittää, että jos joku tulee tänne hakemaan hiekkaa tai muuten vaan pysähtyy kyselemään sitten. Ja yöllä kuuluu nuo autojen äänetkin aika hyvin. Tuosta jonkun verran menee liikennettä, niin kuin nytkin meni yksi auto. Täältä saisi hyvin hiekkaa. Pitääkö Kirsi kiivetä tonne mäen huipulle? Kirsi haluaa kiivetä. Varo, ettei se ala vyörymään. Koirat menee äidin perässä. Joo, katsotaan olisiko Kirsistä kiipeilijäksi. Mä luulen, että vaan menee varmaan noin kengät vaan täyteen hiekkaa tuossa hommassa. Mutta kohta se vierii alas sieltä. Pääsetkö sinne auringon puolelle? Kiipeä. Aika hienon näköisiä muodostelmia tuossa noin. Tuossa rinteessä ja sitten kun katsoo tänne alas, niin täällä on pieni kerros näitä pyöreitä kiviä. Hieno maisema. Olisipa toi maatila tuolla myynnissä, niin sen voisi ostaa.